Muhammed ei saa tulla tässä videossa. Onks kaikki valmiin? Ei. Kyllä mä nyt tulee keskialoitus! Pallopeli ja sipuli suujaa! Keskipallo! Hän öytte! Nyt go! Se meni vähän huonosti. Niin meni vähän. Meneekö? Ei mene. Ai ei tietenkään. No tää ainakin menee. Kato mä ennustan. Missä se mun tää pelaa? Ei. Yes, tykipää! Vielä se tykiin. Ei älä jaksa! Ei jää! Ja mikä maali! Mikä maali? Ja mikä maali? Älä kuvaa meitä! Kuvaa vaan palloa! Jatkuu tästä! Ei peli! Joku tulee siihen. Ei tää. Kato peliin! Matti johtaa 1-0! Kato peliin! Sillä on jo se. Ei. No mene jo! Sä tuhot aikaa! Tuhotkin, ei vaan tuhlaa. Tuhlaa aikaa. Pallopeli, mene tyhmään. Pallopeli ja sipuli suujaa. Aikaa Tuhot! Silleen, että laittaa viisari huonoon paikkaan. Niin silleen. Ei se on mun vika. Ei, missä se pallo on? Pallo. Missä se on? Asia. Joksi kästä. Mä tiedän kuule. Älä nyt näytä peliaikaa. Miksi meillä on yksin ollut? Ei! Yes! Ei! Ota pallo nyt! Pallo! Pallo! Tällä pelaajalla! Oh. Miksi te pitää syöttää tuolle sulkejakseen? Miksi te pitää syöttää? Kaikki alkavat siivoamaan, koska mulla on huomenna vauvaryhmä täällä. Ja mun täytyy laittaa tää sellaiseen kuntoon, että pikkuvauvarit voi tulla tänne aamulla. Sen pöydän tyhjennän mä myös ihan, koska sinne tulee pyytoreitin, koska mä joudun täällä pitämään vauvaryhmää. Ei, mä yritin tällä. Mitä? Ota nyt kuvaan. Ei ota, ottaa videota. No niin. Eikö se mennyt maaliin? Tämä loppuu 5 minuutin päästä. Ei loppu. Me just aloitettiin 10 minuutin. 30 minuuttia. Miten niin? Lisäaikaa ei. Peliin nyt. 10 minuutin päästä. Ei vaan 10 minuuttia lisäaikaa. Miten niin? Silleen se peli menee. Ei ole enää yhtään lisäaikaa. Nyt pitäisi alkaa siivoamaan. Niin kun mä voitan tän. Älä yritäkään. Miten niin? Miten niin? Miksi sinä et siirrä sinun omaan? Sinä osaat. Ja mikä maali? Okei, ja sitten joku tiputtaa sen siihen. Ei vaan tähän.